Joo, vähän tuli turha reissu tästä, et katsoin sitä online-flyeria ja ne alkaakin vasta huomenna eikä tänään. Semmoset taalaseelit, kun täällä olisi ollut hirveesti oikein halvalla semmoista, kun mä olisin tarvinnut. Et nyt mä tulin tänne vähän turhaan ja kyllä mä nyt tietysti sieltä pari otin, mitkä oli tän viikon vielä seilissä, mutta tosiaan ne alkaa kaikki vasta huomenna. Et sain ajaa tänne nyt vähän niinku turhaan tämmösen matkan, kun täällä on vielä niin kuumakin. Et joo, että terveiset vaan vaikka Kalervo 80, kun hän aina kyselee, että joko siellä on talvi tai kesä tai miten se nyt meni, mutta täällä on kyllä niin lämmin, että mennään kotiin tästä, niin katsotaan vähän mittariin, että mitä täällä on. Niin kuin tuolla näkyy, ihmiset kävelee teepaidoissa, että ei ole talvesta vielä tietoakaan. Joo, mutta huomenna sitten tullaan tänne takas tai lauantaina, kun tulee ne superseilit täällä, kun täällä on se Black Friday alkaa ja se on huomenna. Monissa paikoissa on koko viikenti on hirveän hyviä seilejä. Katsotaas nyt sit mikä täällä on tää lämpötilanne. Se on 20, olisiko se 21, 20-21. Joo. Ja tää ei tosiaan oo missään auringossa tää mittari, että on ihan kyllä varjos tässä. Mut se voi olla tänään tämmöstä ja huomenna voi olla sit on lunta taas maassa. Sitä ei koskaan tiedä, mut tää päivä on ollut hieno, tämmönen 20 jotakin lämpöastetta ja aika aurinkoinen ilmakin. Ei mitään paljon tullut tosiaan ostettua, kun mistäsin sen sit päivälläni. Mut siellä oli nämä perunat oli tällä viikolla. Siinä on 10 paunaa 4,5 kiloa vähän yli perunoita, niin täällä 77 vaan maksoi pussi. Niin mitä mulla on tuo jäljellä, ne on varmaan mennyt pahaksi. Toi oli hyvä hinta tommonen. Täällä on 77, melkein 5 kiloa perunoita. Ja sitten mä löysin, tämmösiä oli siellä. Tää on nimimerkki ja nää oli 500 alaa. Nää on noita chicken wingset. En tiedä, jos näistä pistettäis vaikka tänään uuniin. Katsotaan mitä näistä tulee. Ja ne on helppo tehdä, ei tarvitse lämmittää vaan. Joo, siinä voi olla tämän päivän sahkat ja pussisalaattia. Sekin oli vaan taalan pussi nytte. Nämä on semmosia viime viikolla alkaneita. Ja sitten nämä hattakit. Nämä menee huomenna siellä, nämä on 200 alaa. 200 alaa vaan paketti, nämä 12. Et mä menen huomenna tai lauantaina, mä haen sitten näitä paljon sieltä, niin paljon kuin saa. Vaikka parina päivänä, koska ne on. Se on sen verran hyvä hinta näistä, $2. Kun nää on semmoset, että näissä ei ole mitään chickenia eikä jauhettua luuta eikä semmoista. Et ne on noita kalliita, kaikkien kalleimpia mitä saa. Sitten yksi kurkku, muutama banaani, 3 banaania, ne on vähän vihreitä vielä, ne säilyy kauemmin. Ja pari tomaattia. Siinä oli, mä en nyt mitään sit keksinyt muuta, kun mun täytyy odottaa huomiseen. Ei viittynyt ihan turhaa matkaa tehdä, niin joo. Jos tuossa laitettais noita, katsotaan millaisia näistä tulee. Laitetaan uuniin noita chicken wings tosta. Ne voi olla ihan okei. Näitten kanssa kävi sit kanssa vähän huonosti, et tässä on 18 ja nämä maksoi 4 taalaa, 3,99, niin huomenna siellä menee kaikki nämä juomat, kolat ja klapsuodet ja kaikki menee seiliin 12. 2 taalalla, että mä olisin huomenna saanut samalla hintaa 24 tämän 18 sieltä, mut ei se nyt haittaa, vaikka se nyt muutama sentin oli sitten enempi tulee, mut huomenna otetaan ainakin 4 semmoista, 48 klapsoodaa 2 taalalla, niin saa 8 taalalla 48 klapsoodaa. Joo, nyt ruvetaan tekemään noita chicken wings pistää uuniin tässä.